Tervehdys kaikille ja oikein mukava heinäkuista kesäpäivä Suomesta. 18. päivä tänään, pyörä on pakattu, kaikki valmiina lähtöön. Ja tällä kertaa suuntana on Färsaaret ja Islanti. Matkaan lähden itse ainakin tuolla pari vuotta sitten Alaskasta ostetulla KLR 650. Sillä on ajettu Panamerika 30 000 kilsaa Pohjois- ja Eteläisen Amerikan läpi. Sen jälkeen on paljon itse asiassa sillä kerennyt ajaa. 30, vähän päälle 30 000 on nyt mittarissa. Huolettu kylläkin. Ja pakattu. Palataan tähän pakkaamisen kohta, mutta näytän teille nopeasti reitin. Henkilökohtaisesti tykkään enemmän paperikartoista. Niillä hahmottaa kokonaisuuden paljon paremmin. Islannin kartta mulla on ja Färsaarien kartta. Mutta tietysti reittisuunnittelussa nykyään mieluummin käyttää jotain digitaalista. Tällä hetkellä kotona pääkaupunkiseudulla ja tänään treffataan 8.30 muun porukan kanssa Naantalissa, Naantalin satamassa. Sieltä meillä lähtee laiva illalla. Käppelskaari yö yli ollaan aamulla suunniteltu pikkuteitä pitkin Ruotsin läpi ajo. Niin paljon kuin ehti ja keli näyttää hyvältä, niin varmasti ehditäänkin. Tarkoitus on päättyä seuraavaksi yöksi Leerumi lähelle Göteborgia, koska meillä on taas aamulla seuraava lautta, 8 aamulla lähtee Göteborgista lautta Fredrikshavni eli Tanskan puolelle. Pieni niemimaa tässä Tanskalle kuuluva Hirstallista, nopea pikku pyrähdys. Ajetaan pienimpiä teitä taas, kun siinä on mukavasti aika. Ja päädytään Hirstalli, josta lähtee laiva seilaamaan Atlantin halki, eli ohittaa Shetlannin saarit, Skotlannille kuuluvat ja ensimmäisen pysähdyksen teemme tässä Färsaarilla 3 yöksi. Laiva seila tuohon Tórshavni pääkaupunki ja 3 päivän päästä jatketaan matka. Niin meillä on aika kyllä ajella kaikki mahdolliset tiet melkein, nähdä nähtävyydet, mitä Färsaarilla on. Sen jälkeen laiva nappaa meidät takas kyytiin, seilataan vähän lisää yön yli ja aamulla ollaan Seydisfjörðurissa. Eli Reykjavik on tällä puolella, me tullaan ihan täsmälleen toiselle puolelle saarta ensin. Lähdetään ajelemaan Husavikkiin, vesiputouksiin, maisemia. Mahdollisimman paljon loppujen lopuksi vältetään sitä Ring Roadia kuuluissa. Eli se on enemmän karavaanareille ja busseille tarkoitettu reitti. Paikoittain se on erittäin hieno, mutta pääsääntöisesti aika iso baana ja vähän enemmän liikennettä. Niin mahdollisuuksien mukaan vältetään Ring Roadia, ajetaan mieluummin näitä rantaan myöteleviä aivan mahtavia teitä, jotka kulkee Islannissa sitten ristirasti, ja ne on rannikolla ainakin pääsääntöisesti asfaltoitu, että sisämaassa sitten on enemmän soraa. Ja 3. päivänä Islannissa niin tarkoitus on halkaista tästä Ylängön kautta F35 kahden jäätikön välistä kuumaista maisemaa. Ihan ok kunnossa oleva soratie, tässä pitäisi olla mitään vaativa, vähän keliriippuvainen tietysti. Pari yötä ollaan Reykjavikissa, tehdään tästä päiväretket, kierretään tätä mannerlaattojen törmäyskohta, paljon geotermistä aktiivisuutta ja tuossa käydään kuuluissa Blue Lagoonissa vähän kylpemässä kuumissa lähteissä. Toki niitä kuumia lähteitä on muuallekin, että matkalla varmasti pysäytään pienimmissä paikoissa käymään, mutta Blue Lagoon on erittäin tunnettu, suosittu mesta. Rannikko pitkin sitten lähdetään jatkaa ja tässä katsotaan myös kelin mukaan, eli sisämaasta, jos lähtee F225 muistaakseni niille 3-numeroista tietä, niin voi olla jonkun verran vesistöylityksiä ja haasteita. Että jos porukka ei halua ajaa soratietä tai keli on huono, niin jatketaan rannikko pitkin Ring Roadin perille. Ollaan tuossa vaikeasti lausuttavassa kaupungissa, eli Kirkjubæjarklaustursissa yötä, jonka jälkeen ykköstietä täällä, se on hieno. Aletaan lähestyä Vatnajökullin jäätikkö. Nyt se näkyy tässä lähempänä Vatnajökullin jäätikkö. Käydään muutamasta paikasta katsomassa, käydään lagunikierroksella. Botskilla ehkä kiivetään, jos taas porukka haluaa vähän soraa, niin tuohon jäätikon reunalle. Ja ollaan Höfnin lähellä yötä. Viimeinen ajopäivä ykköstietä, jossa on parhaimmilla, niin se on täällä. Rannikko myötäilevä ykköstie tosi hyvässä kunnossa. Öksipässi ehkä soratie kanssa ja sitten päädytään Seydisfjörðuriin. Noin viikko meillä on aika tutustua Islanti. Seydisfjörðurista lähtee laiva taas
takaisin, mutta tällä kertaa ei pysäytä enää Färsaarilla. Tämä laiva pysähtyi, mutta me ei hypätä enää pois kyydistä, vaan se yöllä pysähtyi pari tuntia ja sitten jatketaan kohti Tanska. Ja sama reitti takaisin, meillä on enemmän aika tuossa Tanskan Nieminmaalla paluumatkalla käydään vähän Skagenissa katsomassa museoita ja majakoita, ehkä vähän ajelemassa sitten Göteborgin lautta ja ollaan yötä Göteborgin keskustassa paluumatkalla ja olen piirtynyt vähän pienimpiä teitä takaisin Tukholman reitti, eli tulomatkalla mennään tuolta punaista vähän pohjoisempaa ja etelän kautta mennään Tukholma sitten paluumatkalla. Viimeinen laiva, Vikingi, lähtee illalla, aamulla ollaan Turussa muistaakseni 3. elokuuta. Semmoinen matka edessä, noin 4000 kilometriä suunniteltu, katsotaan mikä sitten on se lopullinen juttu, mutta pysykää perässä. Pan-Amerikalla mulla oli leveät Turatekin alumiinilaukut ihan turvallisuussyistä, ei viittinyt jättää lukitsematta yöksi, mutta Suomessa lähialueella ja Islannissa miksei, niin turvallisissa maissa niin sanotusti, niin olen tykännyt käyttää Moskon revolvereita, pehmeitä laukkuja. Osa jää yöksi hotellin pihassa, niin ei haittaa. Nämä on ollut mulla 7 vuotta kovassa käytössä ja ei minkälaista ongelmaa eikä mitään, ei mikään repata eikä mikään rikki. Voin kyllä suositella. Edessä on pieni pussukka, siellä on sisäkumi eteen ja taakse, sidontaliinat laivamatkoja varten, vaikka laivoissa yleensä on, mutta hyvä olla omat mukana. Olisiko jotain Jeesus-teippiä, pientä sälää. Täällä on ketjurasva ja rengasraudat mahtuu sopivasti tämmöiseen putkiloon. Mikähän tää on nimeltä, joku traktoriputki laitettu kiinni. Kaikki tärkeät työkalut. Tähän pyörä löytyy tästä. Siellä on myös sulakkeita, superliimaa, nippusiteitä. Vaatteet kulkee tässä. Yksi pussi heti illalla hotelliin. Täällä on elektroniikka ja asiakirjat. Mulla on drone mukana ja kameroita ja kaikkea tämmöistä. Ja toisessa pussissa on sitten necessary ja muuta pientä sälää. Vielä yksi pussukko on täällä alla. Tääkin jää aina yöksi tuonne pyörään. Tässä on kompura ja ensiapulaukku ainakin. Ja sitten asensin vielä pienen pussukan tiivisti tässä, kun yksin matkustaa, niin ei ole kenenkään tiellä, niin tässä on sadevehkeet, Gore-Tex-kalvot, jotka heittää päälle. Lämpimät hanskat ja olisiko joku välikerros vielä, ne on lähellä aina saatavilla. Nyt kun on lämmintä luvattu täällä Tanskaa asti, niin lähden ihan kynsikkäällä nyt alkumatkasta, mutta sitten todennäköisesti Färsaarilla Islannissa vähän paksummat hanskat. Tää eka kerta mukana Amazonista, Amazonista tilasin lampaan talia, joka on muoto leikattu vanha maailmanmatkajien kikka, mutta tää on vaan tehty pyörälle valmiiksi. Navigointiin niin käytän itse Osmond Mapsia. Se on erittäin pätevä vehje, johon voi ladata etukäteen offline-tilaa karttoja. Reitit mä suunnittelen yleensä tietokoneella MyRoute-appillä, eli semmoisella nettipohjaisella sivustolla reittisuunnittelu GPX. Sitten ne vaan ajetaan tuohon Osmond Mapsiin ja ne on sitten valmiina. Voi päätellä eri värisiä eri päivänä ja me mennään tuonne Färsaareton ristinrastin sitten ajettu ja Islannin reitti on tässä. Totta kai tämä ei ole mikään raamattu, että sitten poiketaan, jos porukka haluaa jotain erityistä reittiä ajaa, mutta pohjat pitää olla suunniteltu hyvin. Se on puoli matka voitettu. Ei siitä mitään sotilasoperaatiota tarvitse tehdä, mutta perussuunnittelu pitää olla kondissa, kun lähdetään ulkomaille. Se on fakta. No niin, terveiset Naantali satamassa. Siinä on porukka kasassa. Kohta laivaa. Huomenta aamukahvilla täällä kello 5.30 paikallista Ruotsin aikaa. Ja kohta ollaan Käppelskäärissä, päästään tuonne alakannelle ja ajovehkeet päälle, pyörät käyntiin ja Ruotsin läpi kohti Göteborgia. Satamassa oltiin aika aikaisin, joten meillä oli koko päivä aika ajaa Göteborgin lähestyä Leerumin yöksi. Pieniä teitä aluksi, ei tarvi aina ajaa niitä isoja valtateitä Ruotsin läpi, vaan mukavaa maaseutua.
No niin, enää muutama poron kusema jäljellä ja Jussi vetelee tällä lakisääteisiä nokosia, ei siinä mitään. Kuuma on, joku 24 astetta, niin vaatetta pois. Nautitaan, kun lämpö riittää. Harvemmin Suomessa sai enää Gulfilta löpöä. Joo. Hyvissä ajoin tultiin ansaitulle kypäräolueelle Leerumin ja oltiin yötä Aspenas Heergard-nimisessä hotellissa. Tosi mukava kartanomainen mesta. No niin, huomenta. Hyvää huomenta. Kello on 6 aamulla. Ollaan jo pakkaamassa kohti Göteborgin satama ja sitten sieltä Tanskan puolelle ja vielä yksi laiva sitten kohti Färsaaria. Mukava keli, vähän tämmönen aamukosteus. Ei mitään. Mites Jussi nukkui? Hyvin. Huomenta. Nukkuiko Jukka hyvin? Kaikki hyvin. Kello 6:10. Idästä nousevan aurinkon saattelemana ajoimme parikymmentä kilometriä Göteborgin satama, josta sitten tarkoitus mennä Tanskan puolelle. Eli tällä porukalla lähdetään tuonne Färsaarille ja Islantiin. Jukka Kuopiosta Triumfilla. Pauli moottoripyörällä. Minna ja pyörä on musta. Anneli tarakka-harakka. Ja Jussi Pyhärannasta ja iso kessu. Annu Torniosta, iso kessu. Ja Ville Oulusta, Suzukilla, GSX. S. Tämmönen veto. Matkamme toinen laivareissu, eli nyt ollaan menossa Göteborgista Tanskaa Frederikshavnia, sieltä nopea veto Hirstalli ja kolmas laiva kohti Färsaaria. 3 tunnin seilaamisen jälkeen rantauduttiin Frederikshavniin, joka sijaitsee Jyllännin niemimaalla pohjoisosissa. Sieltä meillä oli sopivasti 1,5 tuntia suurin piirtein aika puikelehtii maaseudun kautta Hirstalliin, josta lähtee laiva eteenpäin. Yksi Tanskan korkeimmista kohdista, Hellehoi, pysähytti tauolle ennen kuin lähdetään satamaan. 89 metriä merenpinnan yläpuolella. No ihan hienot näkymät, ei siinä mitään. Tasainen maa. Hienot tiet ja mukavasti hoidettu maaseutu. Ja Tanska on kiva maa, kun saa jätski, jotka haluu, ja samasta paikasta ne, jotka haluu saa olutta. Ja ei spesifioida, kuka halus mitäkään. No niin, mukavasti tultiin Hirstalliin. Laiva savuttaa jo tuolla, kohta lähdetään satamaan. Ohjeiden mukaisesti saavuttiin noin pari tuntia ennen laivan lähtöä satamaan ja saman tien meidät moottoripyörät päästettiin sisään, ei tarvinnut odottaa hetkeäkään. Meidän lisäksi oli paljon saksalaisia, ranskalaisia, espanjalaisia ja ei yhtäkään suomalaista tällä kertaa sattunut meidän ryhmän ulkopuolelta. No niin, meidän pyörät nätissä rivissä ja nyt seilataan kohti Färsaaria 30 tuntia. Eli huomenna illalla ollaan vasta siellä. Kyllä tässä niinku tekemistä löytyy. Mennään kattoo näköalapaikkoja ja ottaa yhdet kypäräkaljat. No niin, hei, kiitos ja kippis ja turvallista merimatkaa. Turvallista 30 tuntia merimatkaa edessä. Kiitoksia. Hirstallin mukava pikku satamakaupunki käytiin kahvilla tuolla ja nyt ollaan laivalla suunta tuonne päin Atlanttiin seuraavat 30 tuntia. Smyrilline on tällä hetkellä ainoa laiva, joka seilää Färsaarille ja Islantiin ja johon voi ottaa moottoripyöriä tai autoja. Mukava semmoinen Ruotsin laiva verrattava vekotin. Valtava laiva, 6013 on mun hytinnumero, ne on kaikki jonkun kalan mukaan. Valtra Fiskuur on mulla, mikä lie. Ennen kuin sotken ja laitan tavaroita, niin tässä on yhden henki, tai itse asiassa kahdenkin henki. Hytti. Tosi siisti, pieni, ei siinä mitään. Makeat näköalat. Nyt ollaan vielä satamassa tuossa Hirstallissa Tanskassa. Kohta lähdetään seilaa kohti Färsaaria. Löytyy veskikin ja suihkuja. Kaikki mukavuudet, ei siinä mitään. Tuskin tässä tulee hirveästi vietetty aika muuta kuin nukkuessa. Illalla nautittiin aurinkolaskusta Norjan rannikoihin seilatessa ja sitten seuraavana päivänä nähtiin Skotlannille kuuluvat Shetlannin saaret ja illalla oltiin jo Färsaarilla. Tänään on tarkoitus vaan rantautua, ajaa muutama kilometri hotellia seuraavat
pari, kolme päivää tutkia saarin kaikki tiet käytännössä ja nähtävyydet kerkee siinä mielessä ajaa, mutta ehdottomasti pysähtymisen arvoinen mesta. Dear passengers, Narda will arrive at the port of Taoshan tonight at 10:30 p.m. ship time. Aika nopeasti loppujen lopuksi päästiin laivasta ulos ja vastassa oli Färsaarien oma tulli, mutta meiltä vain katsottiin rekkarit ja katsottiin Suomesta tulla, ei mitään muuta kuin tervetuloa eteenpäin. Joitakin autoja tarkisti vähän tarkemmin. Vähän tyytyvä. Ilman tämä tarvitsee.